Tervehdys, rakkaat internetin katselijat. Tervetuloa jälleen kerran maailmankaikkeuden hömppäkanavan lähetykseen. Ja sehän on todellakin tänä iltana Epätosi TV:n paikka. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me siirrymme Unreal-pelisarjan epätodellisiin maisemiin. Ja kuten siellä kommentoidaankin, niin epätodellista meininkiä on luvassa. Nimittäin mihinkä me jäätiin, niin sehän oli siihen, että ensimmäinen Unreal-peli tuli käytyä läpi. Päädyimme kaiken pahan alun ja juuren luokse ja kurmotimme tuon ison otuksen hengiltä ja löysimme jonkun avaruusaluksen tyyliin ja lähdimme sitten vaan tuonne kiertoradalle ja sitten jäätiin sinne killumaan. Eli ei päästy pakoon siltä planeetalta kuitenkaan yhtään sen kauemmaksi, oikeastaan jäätiin jumiin sinne. Ja pelihahmomme tietenkin tuo rangaistusvanki, joka sinne aikoinaan haaksi rikkoutui tuolle planeetalle. Mutta sen jälkeen Unrealiin on tietysti julkaistu jatko-osakin, Unreal 2, mutta ennen sitä siinä on välissä lisälevy nimeltä Return. Oliko se nyt, että kyllä, Return to Napali. Ja Napali on nyt sitten tämä planeetan nimi, eli palaamme ilmeisesti sitten sinne, mistä lähdimmekin, eli homma jatkuu, kuin ei olisi taas mitään avaruushyppyä tehtykään. Ehkä. Meillä on siitä vähän paranneltu versio tässä nyt, jota mä oon säätänyt tässä koko monta tuntia, että mä oon saanut sen käyntiin. Tekstuurit ei millään meinannet lähteä käyntiin, ja siinä luvattiin, että olisi ollut olemassa semmoiset HD-tekstuuritkin ja kaikkea, mutta mä en saanut niitä käyntiin, niistä tuli vaan sellaista iloisen väristä silppua, mutta katsotaan mitä me saadaan tähän näin ja miltä se mahdollisesti näyttää. Voi olla, että vielä retroman näköistä meininkiä kuin noissa edellisissä lähetyksissä, joissa sentään saatiin toimimaan tuo ympäristöjen korkealaatuisempi tekstuuripaketti. Ja nyt mun pitää kertoa tälle, että se löytää sen jostain tämän uuden ikkunan, koska olemme siirtyneet myös Unreal Tournament pelimoottoriin. Ja siinähän se on. Niin, tässä oli tää vielä, että tää teksti on jostain syystä vähän niinku väärä tämä resoluutiokin nyt sitten näköjään. Ai niin, mutta se johtuu siitä, että me ollaan ikkunassa vaan. Eli laitetaan sitä rohkeasti muunna. Sovita ikkunaan ja laitetaan tuolta, että full screen. No niin, sehän hyppäsi ihan oikean kokoiseksi. Eli siinäkään ei ole mitään ongelmaa. Mutta ainoan ongelman ehkä muodostaa se meille, että tämä, kuten eilen todettua, niin uusi näyttö, jonka olen hankkinut tähän, on erittäin huono, mutta ehkä me pärjätään sillä. Ultimaattinen edition, ja tämän voi ladata siis ModDBstä ilmoittajaksi, tämän ultimaattisen version. Not for the faint of heart. Ai niin, player piti tietysti laittaa vielä. Eli niin kuin näkyy, niin tekstuurit ovat erittäin sumuisia. Emme saaneet korkearesoluutioista hommaa tähän käyntiin, mutta laitetaan nyt nimi siihen ja missä tiimissä me ollaan. Tossa on kiva sininen paita ja hyi, naama on todella ruma. Vielä rumempi. Tämähän meillä oli viimeksi, eiks niin? Tässä on meillä tää sama. Eiks me nyt olla ihan samannäköisiä? Sama hattu ja kaikki. Ihan näyttää samalta tyypiltä. Hyi, tässä voi laittaa myös kyborgiksi ja toiseksi, demoniksi ja Ivanaksi, Kristofiksi ja verimössöksi. No, ehkä me mennään tälle. Se on hyvä. Ja nyt
fingers crossed, että tää lähtee käyntiin ihan niinku on suunniteltukin. Kiertoradalla ollaan näköjään. Infogrames tämän taustalla näköjään. Ja Legenda Entertainment, ikinä kuullutkaan, mutta... Asteroideja tulee vaan päin näköä täältä. Splat. Niin, siellä se on se alus, mihin me jäätään. Ei, noista tekstuureista näkyy vähän läpi. Ensimmäinen grafiikkabugi havaittu, mutta joku alus tulee noutamaan meitä. This warship UMS Bodega Bay requesting a priority translight communication with UMS Sector Control. Bodega Bay, this is Starlight Base. Go ahead. Starlight Base, we picked up a life pod of alien origin as we came into orbit. There was one human survivor aboard who claims to have escaped from the planet. Survivor will not disclose identity even under interrogation. DNA scans are being uploaded for identification. Please advise. Stand by, Bodega Bay. Bodega Bay, your survivor is UMS prisoner 849, last assigned to prisoner transport vessel Vortex Rikers. Vortex Rikers recently disappeared in your sector. Prisoner 849 is classified as missing and presumed dead. Starlight Base, permission to use the rescued prisoner for Operation Talon Hunter. The prisoner has extensive knowledge of the planetary surface and hazards. Prisoner 849 is the natural choice to search for the wreck of the Prometheus and recover the Talon data cores. Bodega Bay, you are cleared to take whatever steps are necessary to ensure the success of Operation Talon Hunter. Sotilasalus meidät otti kyytiin ja ilmeisesti rekrytoi sitten heti saman tien johonkin erikoista tehtävää varten. Suorittamaan jotain operaatiota. Joo. Mitäs sitten? Niin. Kameramies unohti nyt vaihtaa. No niin, nyt se unohti tai muisti, että kohtauksen piti vaihtua. Ja tää on tuttu alus. Tää on se Vortex Rikers, jolla me pakko laskeuduttiin itse alun perin tonne vieraalle muukalaisplaneetalle. Unrealin eka kenttä. Ja täälläkin me käytiin. Kuten myös täällä Nalien linnassa. Onkohan nämä uudet musiikit tässä? Unrealissa on aika hyvät musiikit, kuten todettua. No, mitä toi välianimaatio ei liittynyt mihinkään. Se vaan oli muistutuksena siinä, että niin tämmösiäkin kenttiä oli olemassa tuossa Unrealissa aikoinaan. Okei. Nyt me ollaan jossain pukuhuoneessa sitten näköjään. Aha, heti eka ongelma. Press F2 to activate the translator. F2 ei tee yhtään mitään. Eli Enter on kylläkin se, mistä se aktivoituu. Ja onpa saatanan pientä. Uskomattoman pientä tekstiä, eli tota ei kyllä näy tosta ollenkaan. Font size on double täällä näin, mutta se ei kyllä nyt näköjään vaikuta tohon yhtään mitään. Game. Hood. Hood layout, crosshair. Ja ilmeisesti tota fonttia ei voi isontaa, eli no, pitää vaan tihrustaa sitten näköjään, että mitä mahdollisesti meille kerrotaan. No niin. Siitä dispersiopistooli ja siinä voidaan ihailla itseämme tuolta. Hieno äijä. Sama hattu. Ja. Aha,
Scuba gear. Prisoner 849, we are giving you a chance to earn a full pardon. Due to your extensive knowledge of the planet below, we want you to find the wreckage of a recent crash ship, the Prometheus. The pteridium on the planet is dissolving our scanners to pinpoint the exact location, so you will need to jotain. Once inside the wreckage, recover some data cores containing information that is vital to our weapons research. Logistics drops of ammo, weapons and other supplies will catch up with you once you are on the planet. After you have accomplished your mission, a team will be dispatched to get you off the planet. An alternative to accepting this mission is a trip out the airlock. Good luck! Eli ota tehtävä vastaan tai sut vedetään ilmalukosta ulos. Reilu meininki. Erittäin reilua. Mutta jos me hoidetaan tää tehtävä, niin meillä on luvattu, että me saadaan täysi armahdus. Mistä ihme rikoksista se sitten onkaan, mistä me alun perin jouduttiin tänne linnaan. Okei. Katsotaas nyt sitten. Eli tää tosiaan pyörii Unreal Tournamentin enginellä, mutta on kuitenkin se alkuperäinen lisäleveli tai lisäosa, johonka sitten on vielä päätetty niin kuin lisätä jotain sellaista sisältöä, joka on leikattu tuosta alkuperäisestä Unrealista. Eli tässä on täysin ennennäkemättömiä kenttiä. Myös niille, jotka ovat ehkä mahdollisesti tämän lisärinkin joskus pelanneet läpi. Itse en ole ikinä tätä pelannut, eli kaikki tässä on mulle täysin uutta ja ihmeellistä. Terra Emi Mining Bunker. Eli taas ollaan jossain kaivoksessa, kuinkas muutenkaan. Eka iljetys vastaan. Jaha, mä pystyn itekin kirjoittelemaan näköjään ton viestin. Okei. Okay. Nyt on jotain vikaa kyllä. Joo, näissä tekstuureissa on silti jotain pielessä, koska tästäkin rynnäkkökiväristä näkyy läpi. Aurinko paistaa tuolta reiästä läpi. No, sovitaan, että se kuuluu tähän. Sovitaan, että on vaan tavallista reikäisempi nyt tämmönen ase. Tosiaan mä säädin tän kanssa todella kauan aikaa, että mä sain tän toimimaan ja nyt mä en jaksa enää yhtään säätöä sen enempää. Tää on myös, että täällä niinku täällä striimin puolella tää näyttää nyt pimeältä tää mökki tämmöseltä hämärältä niinku sen kuuluukin. Että tää on tämmönen hämärä valaisematon mökki, mut sit tässä mun näytöllä tää näyttää ihan Fulbright HD, kaikki valot päällä. Tässä on niin saatanan kirkas tää näyttö. Tosi haaleelta, mikä on harmi, mutta te näette nyt paremman version toivottavasti sitten tästä pelistä kuin minä itse. Mennään uimaan. Ehkä se auttaa. Tuolla on joku jätkä. Kukahan se oli? W. Marshallin logikirja. Hike through the mountains and making good time. Should make it to Dahlgren's coordinates in a few hours. Finally found some water. Thought I was going to die of dehydration. No. Se ei kuollut ainakaan veden puutteeseen, mutta se kuoli sitten johonkin muuhun kyllä. Täällä on näitä kivoja otuksia. Tosiaan olisi ihan kiva, jos olisi saanut ne HD-tekstuurit toimimaan tässä näin, koska sitä näyttäisi paljon kivemmalta vielä, mutta no joo. Mennään näillä. Hmm.
Jäi vähän lentämään tää tyyppi. Tähän tuolla lukee. Universaali translaattori ei yllä sinne asti. Niin, ja joku kärpänenkin päätti sit liittyä seuraamme tässä lähetyksessä, totta kai. Heti kun laittoi ikkunan auki, niin näin se menee. Kukas sinä sitten on? Jay Parkman. On the Prometheus, the crew behaved like a team. Here, they have turned on each other. Wish I didn't have to rely on them to survive. I think crewman Dalton deliberately led the brutes to crewman Marshall. Then he watched him die. Eli täällä ollaan nyt sitten niin kuin Prometheus-nimisen avaruusaluksen miehistö on tänne levittäytynyt tänne planeetalle. Ja ilmeisesti siellä ei ryhmähenki ole ollut oikein korkealla nyt sitten. Mining Station South. Kiva, että tää niinku maapallon armeija, joka ilmeisesti otti meidät kyytiin, niin ei antanut meille mitään muuta asetta kuin ton surkeen dispersiopistoolin. Ois voinut luulla, että siellä sota-aluksessa olisi voinut olla jotain varusteitakin, mitä olisi ehkä voinut antaa tälle jäbälle, mutta ehkä ei sitten. Ai niin, mutta onhan mulla tää rynnäkkökiväärikin jostain syystä. Se kyllä löytyi tuolta planeetalta, eikä niinkään. Eikä sitä annettu mulle mukaan. Tässä on aika hyvä. Hyvä tulinopeus. Pohjoinen osasto. Yeah, Belias, hello. And welcome to Napali, the return trip. Kaikki 4 pikseliä naamaa silläkin ukkeella. Yeah, I've never played this before either. It's a complete mystery to me. It looks like there's something wrong with the textures, because, like, I'm pretty sure these holes aren't supposed to be here, but other than that, I spent, like, hours getting this thing to work, so. It's actually running on the Unreal Tournament engine. Joku lintu tulee sieltä. Virksu. Log from G. Dahlgren. Still no reply from Dalton's team. It's been 4 days now and no sign of the others. I don't think we're going to survive. I heard someone actually made it off this planet. Hope they send a ship back for us. Well, no, they didn't send a ship. They just sent some random convict. But anyway.
This guy has nothing to say to us. Too busy chanting his prayer, I guess. Täällä ei ollut yhtään mitään. Yksi flare on. Kone, voiko nää muuten rikkoa? Aa, nää olisi voinut rikkoa. No voi helvetti, mä jätin tonne taakse noin. Pitääks mun palata koko matka? Perkä. I left some crates behind. I didn't realize you can break those things. Damn it. Kuinkas kaukana ne oikein oli? Ihan täällä alussa tietysti. No, mikäs siinä sitten? Täällä. UMS. Noniin, Combat Assault Rifleissa on täydet panokset. Tämä eka kenttä on hyvin samanlainen kuin se Unrealinkin eka kenttä. Log J. Eraldi. Had an encounter with a small reptilian creature this morning while scouting for food. It ran away, but came back with three more, I think. And they've been waiting outside all day. They're giving me the creeps. Reptiliaani tuli vastaan. Tuolla on jotain möllejä. Ne vihollisia varmaan. Pitäisikö ne sniputtaa täällä? Aika tarkka tyyppi. Hyvä osumaan kaukkaan. Pitemmältäkin etäisyydeltä. Tempo.
Hei. Melkein kävi klassinen hissin alle jäämis juttu. Wii. Ai, nyt jäätiin ansaan. Huono juttu. Erittäin huono juttu. Tänään kun aina välillä luki Discordilla nimessä kohdalla, että pelaa, niin arvelin, että joku lähtisi. Ja tietysti aina käynnistin tän ja katsoin, että joo, ei toimi. Taas pitää uudelleen kokeilla jotain toista asetusta. Sitten ei vieläkään toimi. Monta tuntia kului siinä, että oho, tuolla menee kuin iso mölli. No joku ton noiden entisten möllien joku isompi lajitoveri. Kummempaa vastusta kylläkään. Ois kiva löytää vähän terveysjuomia tai jotain täältä jostain. Esimerkiksi siinä. Mitäs täällä? Oho. Lima joku. Joo. Vähän hidas hissi. Aha, siellä on taas uusintaan tullut arvostamattomia tyyppejä. Sellaista se on. Kaikkia katsojia ei voi aina miellyttää. Au. Parempi mennä tonne veden alle piilaan. En oo kyllä yhtään sen enempää turvassa täällä. Vielä vähemmän ehkä. Täältä matkan päästä on helpompi ampua. Veden alla ei ole mitään kivaa bonusta meille. Täällä on vaan vilvoittavaa vettä, joka on tietysti mukavaa. Tiesi entisen kanavanimen ja punahilkat sun muut sanoi, että nyt kaikki disliikettämään, tuli Nostalgia TV ja sanoi, että ei kun nyt kaikki tykkää, kun on nykyään DJ. Just. Pidemmän aikana tämmönen antifani. Aika hauska silleen, niin kuin, että ei tykkää jostain, mutta sit seuraa kuitenkin sitä silleen monen vuoden ajan silleen.
joo. Näitähän on, näitähän on. Yllättäen mun kohdalla ei ole vielä sattunut yhtään tällaista anti-fania. Vaikka mä oon aika varma, että YouTuben puolella mua seuraa monet sellaiset tyypit, jotka ei yhtään arvosta mua, mutta täällä Twitchin puolella ei ehkä sit niinkään. Mitä, mikä tää oli? Tää oli pelkkä umpikuja. Tää ei johtanut mihinkään. Eiks täällä ole mitään muuta reittiä? Ei. Tää on vaan joku taukotupa. Vissiin sitten. Missä se oikea reitti sitten oikea? Ylhäältä mä varmaan tulin. Jääks multa nyt joku asia ymmärtämättä tässä näin? Täällä veden alla ei oo mitään erityistä etenemisreittiä. Ajattelin, että bannaan sen, mutta nyt oli niin loppupuolella, että vastasin sen kysymyksiin. Oletko ylpeä videoista? Se on totta kai, totta kai. Pitäähän se olla ylpeä omista tuotoksista. Hei, mikä täällä oli joku? Joku mörisee jos tuolla. Terra Mina Mining Facility. Joo. Niin oliks täällä joku toinen etenemisreitti kenties? Täällä oli tää limas joki. On se, mistä mä sniputin tuolta ylhäältä nää tyypit. Onks toi kuollu? Ilmeisesti. Aset on ikävän tehottomia edelleen tässä Unrealissa. Noita saa reijittää noita vihollisia ihan huolella ja silti ne vaan pysyy matkassa. Tänne jäi nyt panoksia, mutta en ihan mitään. Mikä suunta sitten? Tänne vaiko? Olisiko tuolla ollut vielä jotain? Tsekkaamisen arvoista. Yleensä tässä kannattaa aina tutkia näitä paikkoja sinne. Sieltä löytyy aina jotain mielenkiintoista. Tälläkin on kokonainen kylä kaikkea. No, onko tää se sama paikka, mistä mä oon jo kerralleen käynyt? Mä tiedän, nää rupee näyttää toinen toiseltaan nää kylät. Joo, mähän kävin täällä. Eli mä olisin päässyt itse asiassa tuolta vaan jotenkin kiertämään myös tänne näin, okei? Olen palannut sinne, mistä tulinkin. Mä
mutta hetkonen. Tämä on myös se, mistä mä tulin, eli... Terra Neo Mining Station. Täällä on nyt paljon mainauksia käynnissä. Okei, okay. Täällä mä en oo kyllä käynyt. No joku... Siis joo, siis toi nappi on irronnut tosta näköjään. Okei. Okay. Musiikki loppui uhkaavasti. Mitä täällä on näitä reptiliaaneja? Dinosaurusten hyökkäys. Joku on kattonut Jurassic Parkin ja ajatellut, että nyt laitetaan kunnolla dinosaurukset kehiin. Selkeä tapaus. Eikö tänne pääse ryömimään? Toi dino edessä. Täällä nyt pitää tehdä sitten. Jos tonne ei pääse ryömäämäänkään, niin... Tänne ylös hän pääsee. Täältä sai tän pelin hyödyttömimmän aseen, joka räiskii näitä sinisiä sirpaleita. Neve's Crossing. Seuraavana vuorossa. Tällä saa vaan ampua ja ampua, eikä tapahdu mitään. Toisittain. Se on näitä vanhan liiton skaarieja. Ne on vaarallisia vihollisia kyllä. No lintu hyökkääkin senkin. Joo, mene vaan puremaan sitä lintua. Älä mua. Älä tuu tänne. Ai eikö se lintu tappo tän? Aika kova. Kova lintu, linnuksi. Ehkä se on enemmän kuin lentolisko. No niin, täältä löytyy jo vähän mielenkiintoisempaa arkkitehtuuria näköjään. Tässä tuolla on joku kala. Sekin on vihollinen. Totta kai. Toinenkin kala tulee. Oho, granaatin heitin löytyi täältä meren pohjasta. Kätevä. Flakkaan, no niin nyt rupes tulee aseita ihan joka rööristä. Sehän kelpaa meille. Eks täällä on joku viemari? Mikähän tää johtaa? Toivottavasti me ei hukuta nyt.
Oho. Granaatin heitin oli ihan kätevän vedenalaiseen kalastukseen. I fear our struggle is not yet over. The Sky Demons have discovered Eldora's Wall and are using it against us. I was fortunate to escape with my life. I wait here in hope they will soon leave us. No, life ei nyt kyllä säästynyt. Nämä nalit siis kutsuu näitä vieraita toisia möllejä taivasdemoneiksi näköjään. Niinhän se oli. Okei. Okay. Mikä joku Eldoran seinä olis nyt sitten ehkä seuraavana. Seuraavana osoitteena, kuka tietää. Lasketaanko tää viemärikentäksi? Ehkä tätä ei vielä lasketa viemärikentäksi. Vaikka tässä onkin sellaisia piirteitä. Täältä ei päässytkään mihinkään. Turha reissu, mutta tulipahan tehtyä. Ai niin tosiaan, mähän sain siinä alussa sen scuba gearin, eli tarkoittaakohan se sitä, että mä pystyn nyt... Mun ei tarvikaan niin usein käydä happea vetämässä, vai mihinhän se liittyy? Aha, toi ei mitään huomannut, että mä tulin tänne. Sillä oli täällä kalanperkuu käynnissä. Basiliskia ei kyllä näkynyt tuolla distanssissa. Mutta basiliski tietysti, sekin taisi olla se peli tehty tällä samalla kyllä. Samalla Unrealin engineellä. Splat. Joku ampuu. Uimaan tuonne kalojen kanssa. Sleeping with the fishes. Ja monitorikone päätti hyytyä sitten, selvä. Se on ihan niin kuin se olisi huoltamassa jotain kärrejä tuolla. Olin niinku fiksaamassa tässä jotenkin tätä. Hei. Sehän on nalien lehmä. Kukas tää kaveri sitten on? B-Bates! Found Mark face down in a lake nearby. Looks like he drowned. Poor bastard. Wonder if he saw the UMS crates dropping down from the sky. Hope Dalton's team made it all right. Looks like we might be rescued after all. Eli nähtävästi se on sota-alus kieltradalla on sitten vaan... Ovelasti vaan droppaillut tänne kaikki nämä varusteensa laatikoissa, eikä antanut niitä suoraan meille. Wow. Okei.
Tää osaa väistellä hyvin. Sekin on tämmönen kakkostulimoodi näköjään tossa rynnäkkökiväärissä. Jääks muuten joku täällä tutkimatta vielä? Jäihän mulla, nimittäin jos mä meen... Eikö hetkonen? En mä tiedä. Oliks täällä jotain, mikä meiltä jäi selvittämään? Muistaaks mä nyt ihan väärin? Niin täällä on joku tämmönen portti. Tässä ei tiedä mihinkä suuntaan pitäis mennä. Tuollakin on joku kaveri. Tää on tää alkupaikka joo. Täällä me ollaan jo käyty kertaalla. Eli tää on oikea suunta sit varmastikin. Mä vaan tepastan täällä. On vaikea osua. Hei, dinosaurukset tappelee nyt tota vastaan, tota isompaa dinosaurusta. Se joutui nyt ahtaalle. No! Tulee sieltä. C-kasetteja rippaillessani löysin yhden kasetin, jolla oli Scatmania ja jotain muista. Jotain, jonka muistan, mutta en tiedä nimeä. Kuoke 2-pelin musiikki ja myös taisi olla osa. Mä oon omistaja Pusi Pusi. No siinä on hieno kasetti kokoelma sitten taas. Piti muuten muistaa tallentaa tässä välissä, koska joskus tää oli tapana kaatua tällä pelillä ja sitten ei ollut mitään tallennuksia olemassa. Tuolta voisi hypätä kaivoon. Onko se mihin tää meidän haluaa mennä? Ilmeisesti. Kai siinä mitään, sitten hypätään kaivoon. The Eldora Well. Osa kuului vielä takaperin. No se oli kyllä hauska ominaisuus vanhoissa C-kaseteissa, että joskus se jotenkin meni se audio... Sen toisen kasetin puolen niin kuin audio kuulukin siellä toisella puolella silleen väärin. Valdeenin logikirja. No sign of anyone yet. It's getting dark again. Going to camp out near the well until morning. Well seems empty. There may be a way out. Maybe I'll find the others. John Romeron näköinen mies ei nyt kyllä löytänyt tietään enää täältä. Ja arvaatteko mistä on kysymys? Se on viemärikenttä. Se on viemärikenttä. Totta kai se kuuluu asiaan aina.
Wow, mikä sieltä tulee? Kakodemoni. Toi kakodemonikin ja toi tappelee keskenään, eli ne ei ollutkaan kavereita ilmeisesti. Mitään järkeä ripata, mutta kun oli niin outoa, niin pakko oli. Niin, ja Music Instructorin tai Instructionin Electric City oli myös. Kyllä, hieno biisi aikoinaan. Viva musiikki videokanavalla soitettu biisi. Jossa se musiikkivideo liittyi jollain tavalla sellaiseen tasoloikkapeliin kuin Abe's Odyssey. Se oli jollain tavalla osa sen mainoskampanjaa ehkä, tai ehkä se sitten soi siinä pelin soundtrackilla tai jotain, en tiedä miksi se oli, tai ehkä se oli sitten täyttä sattumaa. Siinä oli kuitenkin välianimaatioita tuosta pelistä siinä musiikkivideossa. Ehkä pitäisi joskus yrittää löytää myös tuo Abe's Odyssey-peli ja katsoa se, että minkälainen peli se on, ja soiko siinä todellakin tuo Music Instructorin Electric City biisi taustalla. Sitä voi pyörittää. Aha, sieltä rupes valumaan jotain limaa. Seuraa. Pyöritetään näitä kaikkia nyt sitten ja katsotaan, että mitä se saa aikaiseksi. Rupes sitä limaa valumaan tuolla. Mitä tapahtuu? Joo. Lima. Wow, kärpäsiä! Mitä ihmettä? Shock teenik was hacked by a fly. Tuli jotain tappajakärpäsiä ja pureksi mut puolikkaaksi. Aika moista. Tässä näkyy nyt mun statsit, vaikka ne näkyykin niin pienenä, että niitä on vaikea lukea tosta, mutta Total Kills 67, Scoreakin tässä lasketaan, 1150. Noniin. Joo, yritetäänpäs nyt hoidella noi kärpäset. Mä oon osunut niihin ollenkaan. Ikäviä otuksia. Enemmän sudenkorentoja tai jotain. On täynnä limaa koko noiden. Jos toi oli niiden kaivo, niin nyt on kyllä kaivo myrkytetty ihan kunnolla. Siitä kaivosta ei voi enää juoda. Siis mä ammuin granaatilla tuota päähän, niin se ei vaan kuole. Siis tää on tosi todella ihmeellistä tää näiden niinku aseiden tehottomuus tässä pelissä. No, siinä liittyi kaksikin kärpästä seuraan, mutta niiden seuraa oli erittäin epämiellyttävä. Shock Tank was blown up by a behemoth. Just joo. Jäikö toi hiton lintukin tuolla lintuilla? Älä noki mua, kun mä yritän täällä hoidella isompia vihollisia.
Voisitko kuolla jo? No niin, kiitos. Ei se nyt ollut niin vaikeaa. Viisi terveyttä. Nyt alkaa mennä vähän heikosti. Joo, ja kaivo on täynnä limaa. Onneksi täällä on näitä parantavia hedelmiä, mitä voi aina vetää naamaansa. Tolle on käynyt todella huonosti, tolle ukkelille. S. Brown. The mountains are becoming harder and harder to hike through. Getting tired. Just discovered a well nearby. About to investigate. It's guarded by brutes, but I should be able to slip by undetected. Undetected. No, selvästikään näin ei käynyt kyllä. Eikä noi ollut ihan noita perusbruutuksia, vaan ne oli tommosia behemotheja, vielä isompia järkäleitä. Mitäs nyt sitten? Täällä ei oo mitään etenemisreittiä nyt enää. Vai pitääks mä mennä uimaan tuonne limaan? Eikö se oo vaarallista? Ei näköjään. Okei, se on vaan vihreitä vettä. Se ei ollutkaan mitään vaarallista limaa tällä kertaa. Viemärikenttä siis saa luvan jatkua, ikävä kyllä. What the heck? Kulukohan ton näyttää tolta vai onks tossa nyt joku tekstuurivirhe? Näyttää todella oudon näköiseltä otukselta. Mä oon aika varma, että tossa nyt tekstuurit päin helvettiä. Joo, tuolla ylhäällä siis näkyykin toi meidän scuba diving gear, eli tää meidän sukelluspuvun tai sukelluslaitteiston virta tuossa punaisella, mutta se näkyy kyllä niin, no itse asiassa ei näy teille ollenkaan, koska se on tuolla mun naaman takana. Apua! Mikäs nyt kaikki pois? Tekeeks tää jotain? Ei näköjään. Tuliks mä tuolta? Ehkä. Mitäs täällä sitten? Niin onks tää se sama paikka kenties, missä me käytiin jo? Nyt se on vaan tota veden alla. Ainakin tää näyttää tutulta. Mut mitäs täällä olisi tarkoitus oikein nyt tehdä sitten? Mutta loppuu tosta sukelluslaitteistosta kohta happi. Sitten on huonompi juttu. Onks tää joku uusi paikka? Mitä? Tää on umpikuja. Ei vitsit. Mä hukun tänne nyt. Paniikki iskee. Jotkainen täältä pääsee ylös muuten. Mutta... apua! Mä hukun! Ei! Yksi terveys! Huhhuh, miten täpärät pelastuminen. Yhdellä terveydellä päästiin tänne kuivalle maalle, mutta täällä jatkuu tää sukeltelu. Ei helvetti viekään. Ahaa, ei, mutta tää scuba-laitteisto täyttyy aina joka kerta, kun mä käyn hengittelemässä. Okei, no, mutta sehän on tosi hyvä juttu. Eihän meillä sitten olekaan niin suurta ongelmaa kuin mitä olisi voinut olla.
Okei. Olisikohan se nyt pakollinen viemärikenttä ohi, jos löytyisi jotain mielenkiintoisempaa sitten ehkä. Me saatiin jostain vene allemme. Mitä kummaa? Tultiin rantaan sitten. Täällä on mukava joku talo odottelemassa meitä, mutta... Mitäs sinä tiedät? Et mitään. Rynnäkkökivääri ja onkin vapaa. Mitä muuta sitä nyt tarvitaankaan sitten? On kans joo kalastus ollut käynnissä. Sieltä ei saanut mitään. Sori, että mä rikoin sun ainoan mööpelin. Mä nyt ajattelin, että siellä olisi vaan ollut kenties jotain mielenkiintoista. Oh shit. Mitä ihmettä? Maata pitkin kävelevä lentolisko, joka sit kuollessaan jäi lentämään vielä. Täällä on joku oma action-figuuri täällä näin. The Night Stalkers came again last night. We did what we always do. Lock the doors, douse the lights and pray that they don't find us. But they force their way into even more houses. I fear the night when one of those screams will be my own. Tossa on yks when sana liikaa. Night stalkereita on täällä siis näiden kiusana. Täällä on kyllä ihan mukava ullakko peti täällä näin. Paikallinen kirjasto. Onko kirjahyllyn takana salaisuutta? Ei näytä olevan. Maybe I should try to get into the hideout. I don't care if it's already too crowded and can barely support the sick. At least I'll die a peaceful death there. Eli osa jengistä on piiloutunut jonnekin nyt sitten joltain hirviä. Ilmeisestikin. Täällä rukoillaan joltain idolilta apua. Paikalliset noppakuutiot. I saw another spider in the basement today.
They squeeze through the crack in the wall and take away whatever they want. I know I will have to close the crack, but how can I do it safely when any moment a spider could appear and threaten my life? Okei. Onks täällä, onks nää spiderit sama kuin Night Stalkerit, vai onks täällä sekä joku Night Stalker hirviöongelma että tappaja hämähäkki ongelma? Tuolla on ainakin joku verkko. Ilmeisen suurissa ongelmissa on sitten tämä kylä pahanen näköjään. Mitäs täältä löytyy? Hui, näyttää hyvin epäilyttävältä toi seinä. Näyttää ihan siltä, että sille voisi tehdä näin. Täällä on joku krypta. Lafriel Village. Ups, sori. Ai ai. Tulipa allerginen reaktio yhtäkkiä. Täällä on niin paljon pölyä täällä kryptassa selvästikin. Muumioiden tämmönen. Oho, okei, joo. Toi näyttää selvästi ikävältä hämähäkeltä. Muumioiden pöly kävi sieraimiin ja hämähäkin lima käy muuten vaan terveyden päälle. Oho. Gesundheit, kiitos vaan. Tässä tulee ihan mieleen taas Deus Ex, koska siinä on myös katakombeja, joissa on niinku autoja. Ei, täällä on selkeästi aika paha hämähäkki ongelma. Fuck me! Millä hämähäkin saa kuoliaaksi? Granaatilla tietenkin. Milläs muullakaan? Hämäkäk voi tulla vastaan täällä ehkä vielä. Se on ihan todennäköistäkin. Ehkä. Miksi me käytä tätä ollenkaan? Mut jaa, mihinkäs meidän pitäisi nyt sitten mennä täältä? Kaikki kryptat on käyty läpi. Onks täällä joku toinen kenties heikko seinä, mikä pitäisi löytää ja hajottaa? Täällä on vaan luurankoja. Tai ei saa auki. Hetkonen, mikäs toi on? Uhuu! Ahaa! Salainen käytävä. Mitä helvettiä? Ohrana? Mikä ohranan päämaja täällä on? Would you die for this? www.okrana.de. Okei, tää ei ollut nyt mikään ilmeisesti mikään etenemisreitti. Tää oli joku salainen tämmönen easter egg. Käykää osoitteessa www.okrana.de ja käykää katsomassa, että mitä sieltä löytyy. Täällä oli vaan mainos sitä varten. Vähän ehkä rikkoa immersiota, mutta no. Okei, no joo. Granaatteja pitäisi aina olla valmiina kyllä joo. Hämähäkkejä varten kotona. No okei, se ei ollut sit se etenemisreitti. No mikäs sitten?
semmonen, onks tuolla jo, tuollahan on jotain. Mitenkä sinne pääsee? Jos mulla olisi ne hyppybootsit, mä voisin hypätä tonne, mutta... Niinku vai tuliks mä tuolta alun perinkin, koska jostain kautta mä myös tulin tänne kryptaan. Eiku hetkinen, täällähän oli käytävä. No niin. Hajotetaan kaikki ikivanhat pyhäin käännökset. Ku mörisee täällä jossain. Ei täällä vähän mukavampaa täällä yläkerrassa. Tää onkin joku kirkon alakerta. No tietenkin jos me ollaan jossain kryptassa, niin se on sitten jo. What the heck? Mistä sinä ilmestyy? Itse kun on osaa väistää tehokkaasti. No niin, pitikö se lintukin nyt päästää tänne sisälle? Kato nyt! Hacked by a manta. Olisiko toi kostaa toi mun kuolema? Ei, nyt se ei hyökkää ton toisen kimppuun ollenkaan. Ärsyttävää. Se ei vaan pyörimään ympyrää tohon. Ei voi käyttää sitä granaattia, koska siellä on myös meille ystävällismielinen tyyppi. Hyökkää tuolta ylhäältä. No niin, ja 5 terveyttä. Hyvä, hyvä. Mut se lintu ei ainakaan tullut tänne sekoilemaan. What did we do wrong to anger the gods? First the Night Stalkers, then the huge Thunderbird flew over our valley and seeded fire and destruction. And now those strange boxes are raining from the sky, hitting our houses and killing our people. Taivaalta putoavat boksit on ehkä se viimeisin ongelma kyllä tässä kylässä. Musta tuntuu, että täällä on paljon pahempiakin ongelmia. Eikö sulla tuo mitään kiitosta, että me just pelastiin sut tuolta möllillä? Ei sit vissiin näköjään. Mä ei oo vielä auttanut mua kertaakaan tässä pelissä. Siinä edellisessä pelissä nää oli hyvinkin avuliaita nää tyypit. Tuntuu, että mun on ehkä syytä ryhtyä nyt kotikasvattajaksi. Ootahan, milläs mä saan vaihdettua tota... Input controls. Next item. Right bracket. Mulla on nimittäin noit siemeniä. Jos mä laitan siemenen tohon, niin se rupeaa kasvamaan. Voisin kasvattaa toisenkin itse asiassa. Mä teen tähän... Sori, mä käytän sun mattoa nyt kasvimaan, mutta... Mä rupeen nyt vähän sen viljelemään täällä. Oh shit! Älä nyt tule sieltä, kun mä
viljele maata täällä. Niin siitä tulee hieno puutarha meille. Tässä pitää odotella vähän aikaa, että kaikki hedelmät kasvaa kivasti. Noniin. Voidaan nauttia sitten näistä hedelmistä. No niin, nyt meillä onkin yhtäkkiä täydet energiat, eli se on kätevä. Kätevä juttu. Eläimistö on kyllä ikävän vaarallista tässä kylässä. Täällä on yritetty tehdä heinäpaalaista, kun eihän barrikaadi tänne, mutta se ei välttämättä ole ollut kauhean toimiva ratkaisu. Ovetkin on yritetty sulkea. No, se on niin hyvin lukossa, että sitä ei saa auki. Sekin ovi on teljetty. Noi, ei, niitä on kaksi! Apua! Nonni, Scary Lord hoiteli homman kotiin. Miten ne yllätti mut takaapäin? Tuolla on joku tyyppi. Se jahtaa tota. Hei, jätä se rauhaan. No niin, nyt mä sain sen hoitaa. Moi. No niin. Ei mitään hätää. Vieläkään se ei kuollut. Kolme eri asetta piti käyttää tohonkin ennen kuin se tajus niin kuin lopettaa ton hommansa. Valmiiksi verisiä siteitä. No, kai niitä voi käyttää. Mitäs sitten? Toi on edelleen lukossa. Ja kuten myös toi. Eikö täällä muka pääse tosta hyppäämään yli tai ali? Onpa ihmeen kömpelö tyyppi. Kyllä nyt tästä mun mielestä pitäisi kenen tahansa pystyä ryömimään läpi. Mutta ei tämä sankari pysty siihen näköjään. Ärsyttävää. Mitäs sitten?
se tosta ovesta voisi päästä. Ahaa, mutta tosta pääsee tonne katolle kiipeämään. Tulee enempää, kiitos. Päästy tästä yhtään sen pidemmälle. Päästäisikö me jotenkin tuon barrikaadin ohi täältä yläkautta? Päästiin kuin päästiinkin tänne katolla. Täydellisen kuutiomaisia heinäpaaleja. I found another one of those strange objects that fell from the sky. I will collect all that I can find and then bring them to the priest. He will know what we are meant to do. Mm-hmm. Oho, raketin heitin. Nice. No, piru vieläkin. Ei tästä saa tän auki. Joo. Kiva. Tyhjiä laatikkoja. Tavasko toikaan nyt vielä mitään muuta sitten meillä? Vai oliko se vain, että me saatiin sieltä yksi ase lisää? Tätä kautta me ei oikein päästä. Päästä kyllä mihinkään. Ei. Pääsinkö, jos mä tuota vipua? En muuten ehkä vääntä. Ahaa, joo, se oli muuten ratkaisu tähän ongelmaan. Siis toi on niin nopea, että se osaa väistää raketin heitintäkin. Tää on kyllä jo liian nopea. Okei. Täällä olisi paljon kirjoja luettavaksi. Tai et jostain syystä haluaa lukea niitä. Thank you.
todella tehoton raketin heitin, täytyy sanoa. Halpahallin raketin heitin, kun ei... Ei noin vaan kuole näillä aseilla. Moi. Voi viittois mua, että se haluis tulla tonne ja haistelee kainaloitaan siinä sit samaan. No joo, yritetään löytää tie sinne jotain kautta. Nyt joku kunnon ase, hitto vieköön. Ei sitä. Se. Huhu. Ovi auki. Mikä tää on? Missä menee jotkut? Jotkut tollaset ketjut. Ilmeisesti siis sä avasit vaan tän oven, mutta... Joo, sulla on selkeästi jotain asiaa. Niin mitä? Hei! Voi vitsi, miten ikävä tyyppi. Se väijytti meidän. Okei, me tiedetään nyt, siellä on tommonen ikävä tyyppi. No joo. Taisi vähän kärsiä nyt toikin jäbä, mutta no ei voi mitään. Ainakin se säily hengissä. Se ei huutamaan tonne kauhuissaan tonne. No joo, no semmonen kylä sitten. Jos me sitten päädytään. Arcane Temple. Super helppo. Okei, niin täällä onkin yhtäkkiä 200 terveyttä. No se oli ihan kiva löytö. Ei yhtään huono. Tota vääntövipua ei voi käyttää. Mistä toi ilmestyi? Teleporttautui ihan tyhjästi. Mitä nyt tapahtuu? Ei voi enää liikkua. Mitä ihmettä? Mä en voi päästä enää tonne valikkoonkaan. Tää sekoisi jotenkin ihan kokonaan. Voi helvetti. Mitä tässä nyt oikein kävi? Pitääks tää... Ei, mutta mun on pakko tallentaa tää, voi vitsit. Mun on pakko tallentaa tää, muuten tää peli. Mä joudun tekemään tän kaiken alusta. Hei.
Hei, ihan oikeesti, tuu takaisin, tuu takaisin. Ei. Älä tee tätä minulle, ole niin ystävällinen. Olen niin kiltti, äläkä tee tätä minulle. Kyllä se nyt vaan näköjään päätti tehdä sen. Voi helvetti, mitä ihmettä. Se vaan niinku nyt, mä en voi enää tehdä yhtään mitään tälle. Se on edelleen tossa, mutta mä en voi vaan niinku vaikuttaa siihen. No, tämäpä nyt oli ikävä käännös tässä näin. Jos mä pienennän ton ikkunan tuolta, katsotaas. Ei. Oi vitsit. Tuo eteen. Ei. Suurenna. Ei. Ei, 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 ei. Ja se on pakko lopettaa sit vaan. Okei, tähän tuli joku General Protection Fault. Ehkä toi aiheutti sen. Ehkä se oikeesti kaatui toi peli. Tällainen tieto tuli meille. Joku virhe siinä nyt kävi selvästikin. Voi helvetin perse. Katsotaas nyt. Nyt jos mä käynnistän tän uudelleen, niin joskus on käynyt nimittäin sillä tavalla, että se ei muista enää mun quicksavea. Se muistaa vaan sen tallennuksen, minkä mä oon joskus tehnyt. Ja sehän me tehtiin niinku pari eri kenttää sitten, eli nyt näyttää pahalta kyllä taas. Voi. Katsotaan mitäkään. Tällaista tää on, kun käyttää modattuja vanhoja retropelejä, jotka pyörii vielä eri pelin enginellä. Jatkonen nyt, nyt tässä on ihan väärä ikkuna lähdekin. Niin. Jännitys tiivistyy, load. Viimeinen tallennus on kello 22.22, eli kello on nyt 23.09, eli siinä semmonen kevyet 40 minuuttia pelaamista meni nyt ihan hukkaan sitten. Sanonpa, että voihan perkele. No, ei voi mitään. Pitää hetkonen nyt. Ai. Pitää pohtia tätä. Ehkä se menee seuraavalle kerralle nyt sitten. Helvetti viekään. Tietenkin se, minkä voi tehdä. Kokeillaan, jos mä nyt lataan Neves Crossing. Jos mä laitan... Ei. Eikö tää oo se? Tää on se, mihin me jäätiin. Sen voi tehdä sillä tavalla, että jos mä lataan sen savein, sen vanhan savein, ja sit painan vaan quick loadia, niin se muistaa sen quick loadin kyllä. Se ei vaan näytä sitä tossa listassa. Eli tilanne ei ollut ihan niin paha, mitä luulimme. Eli nyt äkkiä tallennetaan uusi homma tohon noin. Okei. Nyt pitää vähän pyyhkiä hikeä otsalta silleen niinku. No niin. Eli me jäätiin sitten tänne jonnekin muinaiseen temppeliin. Tilanne pelastettu, kyllä. Täällä on jotain tyyppejä taas vartioimassa jotain hyvin oudon näköistä mössöä. Mä en osannut yhteenkään noista, vaikka niinku mulla oli etulyöntiasema niin. Okei, no mutta
Mikä tuollakin on joku kaveri vaan? Oliko ne niin älykkäitä, että ne osas tulla mun luokse tuolta toisesta huoneesta? Se on kyllä jo aika ovelaa itse asiassa. Ovelaa reitin hakua. What the heck? Siinä niitä oli kolmas. Pimeä luukku. Tänne ei niinku pääse. Tää on varannut mitään muuta kuin tän, koska mä oon aika varma, että tää on tää, mistä me tultiin just tässä. Mitä ihmettä? Tuolla oli Twitter-seurantakin näköjään vielä hereillä. Sieltä tuli joku vaaleihin liittyvä, jossa vihdissä lapset pääsevät äänestämään jotain eläinvaaleissa. Mikähän ihme twiitti siellä oli? En mä edes tajunnut, että mulla on tuolla tämmönen Twitter-seuranta, mutta näköjään se välitti meille tällaisen tiedon. Jotain hyvää vihdissäkin siis tapahtuu. Multa mennyt ohi. Mitähän se on muuten sanonut? Montaks näitä ukkeleita täällä oikein on? Näitä tulee koko ajan lisää vaan tänne. Mutta mä pääsen tänne ainakin. Okei. Okay. Joo, nyt on taas tekstuureissa joku ihan omalaatuinen filtteröinti päällä. Mitä ihmettä? Toi näyttää niinku tommoselta television mustavalkoiselta semmoselta lumisateella. Outoja ilmiöitä täällä on. Ja mitä hittoa? Mikä tämä mies on? Lumisade mies. Nyt se häviää vielä kokonaan jos tekee tollanen. Sen polvesta näkee läpi. Mitä? On kyllä. Toivottavasti nämä grafiikkabugit ei pahene tästä enää, koska tää alkaa olla jo aika hapokasta kamaa. Se mua ärsyttää, että kun sä saa toisen tommosen automagin, niin tuossa Unreal Tournamentissa se pystyy ampuu kahdella pyssyllä kerrallaan, mutta tää ukkeli ei osaa tehdä sitä. Tää on muuten tonne isot kasvot, mä en tajunnutkaan, että on niinku, tossa kävellään ton suuhun niinku ikään kuin tollasen ison systeemin. Ainakin noi erottuu paremmin noi maljakot, kun ne on tollasia lumisateita, mutta joo, vähän outo. Oudompi juttu.
Ha, sieltä sai armoria. Sehän on aina kiva. Kiva lahja. Mutta mitäs sitten oikein? Jotenkin pitäisi saada alas noita. Mitä ihmettä? Miks mä hyppäsin tänne alas? Iso kakodemoni. Se meni jauhelihaksi. Mikä jännitysmusiikki nyt on? Kuka mua ampuu? No, mitä ihmettä? Miksi kaikki on nyt tollasia ihme... lumisade-efektejä. Mitä helvettiä? Grafiikkabugit lähti nyt käyntiin ihan huolella nähtävästi. Kuuluuks niitä näyttää tolta? Ei se voi kuulua asiaan, että näyttää tolta. Ehkä siinä pitäisi olla joku efekti tai joku, mutta en mä oikein ymmärrä. Nyt on tosi vaikea saada hengeltä. Ai. Hei, mitä? Mun selän takaa tuli toinen. Täällä jossain vielä joku yksi tommonen. Wow. Se toi on vaarallinen tai noin. Aha, tuli joku kirjakin luettua, mutta ei kerkeä pysähtyä nyt lukemaan sitä. Helvetti. Krall Lord on sen nimi, mutta on se on kyllä erittäin bugisen näköinen otus. Ai. Itse kun nää osuis johonkin, nää hiton granaatit. Hei, puolikkaaksi jäädään vaan.
Wow. Taisi olla siinä. Mitä tää noppa ja kirja tarkoittaa? Kelgor of the Fireblade Clan. The Nali High Priest was executed this morning by the lords of our clan for casting a supposed curse on us. Since then, strange things have been happening. We heard voices and even saw doors open by themselves. Nobody wants to dispose of the body due to an eerie light being emitted. Okei, okay, eli sen pitäisi olla eerie light. Okei, okay, joo, siinä onkin tommonen valaistusefekti sen ympärillä, mut... Ilmeisesti tässä on nyt joku muukin juttu. Että tässä pitäisi olla joku ehkä eri efekti. Tai jotain. En mä tiedä. No, se on kirottu. Tolta näyttää nyt sit kirous. Sovitaan niin. Sovitaan, että siitä on kysymys. Ja ne oli nyt sitten kirottu ja ne toisetkin tyypit, jotka hyökkäsivät meidän kimppua. Ouch. Vähän täältäkin. Avaamatta yksi tämmönen alue. Mut mikä täältä oikein what the heck? Kummitus. Kirottu kummitus. Koulukummitus. Melkein päätän nalin. No niin, se avasta. Kiitos. Kiitos kummitus. Täällä voi sattua kyllä kaikenlaista. Mutta tämä onkin epätosi TV. Täällä myös epätodelliset asiat ovat täysin mahdollisia ja itse asiassa täysin odotettuja. Päästään sitten johonkin luolaan. Ei voi olla totta. Tollakin on noin tekstuurit ihan päin helvettiä. Mikä ihme tätä nyt vaivaa tätä peliä? Noillahan oli noin tekstuurit ihan kohdillaan aikaisemmin. Siis... What the heck? What the heck is this shit? Voisiko se olla, että mulle meni päälle joku eri asetus tuossa noin? Ootahan nyt. Tallennetaan tää peli. Täällä on nimittäin mod. Täällä on kaikkea tällaista kuin Force Default Models, Old School Models. Force Default Models. Olisiko se oikea vaihtoehto? Ei. Ei helvetti vieläkään nyt. Ei kai sit muu auta, kun vaan hyväksyy se, että kaikki viholliset tulee olemaan sit tollasia ihme möllejä tästä eteenpäin. Approaching UMS Prometheus. No, toi on sentään normaali näkö. Dinosauruksia.
Mikä ei vaan suostu kuolemaan. Vaan pomppii ympärillä. Ne on lauma-eläimiä. Yleensä niitä on useampia täällä. Jotka ne, mutta noin ei kyllä näitä hyökkää vaan mun kimppuun. Ne pakenee multa. Ne olikin ovelia vaan. Clever girl, miten se sanotaan Jurassic Parkissa. Ehkä ne yrittää tehdä jotain sellaista, että yhdet harhauttaa ja toiset hyökkää takaa niinku raptorit ikään kuin. No, en mä tiedä. Joo, ne yrittää selvästi tuolla takaa niinku selustasta. Pärsyttäviä. Hyvät musat tuli vaihteeksi kehiin. No elää nyt. Elää pelkään. Another thunderbird has fallen from the sky. Right before our eyes. I am very scared. Scared that the sky demons will come to our valley now. Oikeesti toi jäi ton automaattisen oven välein. Nyt toi ovi lyö sitä persiä koko ajan. Mene pois siitä oven edestä, tiiät sä niinku, et se mahtuu mennä kiinni. Hölmöläinen. Nää automaattiset ovet on vaarallisia kyllä. Toikin lyö mua päin vaan. Ja mä haluan avata sitä, niin kiitos. Kaivo. Kaivoissa on yleensä aina salaisuus näissä, mutta ehkä tällä kertaa ei. Mä nyt taas vaan tuun julmasti kaikkien koteihin ja käyn hajottamassa kaikki paikat. Tätä ei lue lakia. Wow, okei. Okay. Tää on varmaan nyt se avaruusalus, mikä me tultiin tänne etsimään. UMS Prometheus. Ehkä tää juoni ei oo yhtä paska kuin samannimisessä elokuvassa. Se jää nähtäväksi. Vau. Wow. No voi! Se tipahti aika syvälle. Se ei lukenut nyt tota vinkkiä, et siihen ei ehkä kannata mennä. Se on kuitenkin vettä pohjalla, eli videopelilogiikan mukaan mun pitäisi olla ihan ok, jos mä hyppään tonne. Mutta okei, katsotaan toimiks videopelilogiikka. Hei! Tällä kertaa se ei jostain syystä toiminut. Selvä. No, ei sit hypätä tonne vissiin. Sinne ehkä pääsee jotain toista kautta. Sitten. Toi edelleen tuolla oven välissä vaan kiljuu. Pääsisikö tonne jotenkin? Ilmeisesti tästä ei ole tarkoitus hypätä alas mitenkään. Koska tää on tämmönen suora seinämä vaan. Joo, siitäkin tulee kuolema. Okei, no mutta mitenkäs meidän pitäisi päästä nyt sitten tänne avaruusalukselle?
Nämä mestat me käytiin mun mielestä läpi. Ja tätä kaivoakaan ei voi hyödyntää tässä hommassa. Olisiko täällä ollut joku toinen etenemisreitti, mitä mä en tajunnut? Pystyisikö se hyppäämään tänne toiselle puolelle, jos ottais vaan vauhtia? Jes, pystyy näköjään, okei. Hämäkäkkejä täällä tulee ihan joukolla. Viuskuttaa säälittävästi. Piu, piu, piu. Ne laatikko putslakin siinä sitten vielä. Okei, UMS Prometheus. Lähestymme tuota avaruusalusta. Nyt siihen raketin heittämässä virtaa. Nope, rocket launcher has no ammo. Splat. Okei. Okay. Se riittää. Valot on vielä päällä täällä. Ei näytä täysin hylätyltä. Mitenkäs sinne pääsee sisälle? Se on aika iso laitos. Siinä on moottorit ilmeisesti. Perämoottorit. Olisi aika ikävää, jos joku laittaisi sieltä moottorit päälle. Tulisi vähän grillattua ihmistä siitä. Siellä ei näytä olevan ketään nyt ohjaksissa tällä hetkellä. No missä on ilmalukko, että vois koputella vähän, että onko siellä ketään kotona? Tää on niinku osissa tää alus. Tää on niinku jakaantunut tällä tavalla jännästi. Hetkonen, tuolla on muuten rahtilukko. Sitä vartio on joku mölli, eli ne on varmaan ne möllit sitten vallanneet totta kai tämänkin aluksen. Kuinka monta granaattia tää äsken pitää ottaa vastaan ennen kuin se suvaitsee jäädä makaamaan? Noniin.
Energy Amplifier tuli siihen. Toi on aina ikävää, kun heittää granaatin ja ovi kerkee sulkeutua. Huhhuh. Au. Au. Okei. Vastarinta on kovaa täällä. Mikäs se sitten? Se vaan on tämmönen leijova pöytä. Joku on nähnyt hirveästi vaivaa, että se on laittanut tommosen pöydän leijomaan, mutta miksi? Outoa. Noilla on vähän niinku Haloissa tollaset suojakentät noilla mölleillä. Jaha, nyt ollaan kierretty ympyrä tässä näin. Palattiin takaisin tänne alkulähteelle. Tää paikka sitten. Se ei tunnu johtavan minnekään. First aid station, break glass. Tuossa on mitään glassia kylläkään. Niin se on jo rikottu se glassi ilmeisesti. Ja se on tuolla se first aid. Okei. Okay. Täällä on paikallinen kartta, okei. Okay. Paitsi tuolla lukee ISV Gran, no niin. nyt on vähän oloa, koska se ISV Granhan oli siinä toisessa Unrealissa se alus, mutta no joo. UMS Prometheus, power circuits, warning, circuit overload detected in network 2. Jaha. Joku virtapiirit vähän kärähtäneet jossain. Network 3 normal. Oho. Tämä on varmaan ne moottorit, mitkä me nähtiin ehkä sisäpuolella. Voi! Liian
liian nopeasti menee kiinni, no joo. Oven. Tää moottori laittaa käyntiin. Joo, täällä on toinen tommonen moottori näköjään. Mitäs tää sanoo meille? Engine 1, status warning, power level approaching limit, warning, pressure level approaching limit. Jaa. Liikaa painetta ja liikaa jotain muuta. Critical, pressure level exceeded limit. Ylipainetta on jossain moottorissa. Jaa, okei. Okay. Täällä on ollut niin paljon ylipainetta, että koko tää moottori on sulanut. On muuttunut tämmöseksi laavaksi. Koko mesta ja kiva, että heitit mut tänne laavaa. Olipa todella ikävä tyyppi. Tuli mun takaa ja viskas mut tänne näin sulaa laavaa. Tai sulaa metallia, jos tää avaruusalus on sulannut. Mistä se oikein tulee? Täältä, perkele, viekö? No niin, ja nyt mä tein sen uudelleen. Voi jestä sen. Tuleeko tuolla hissillä mun perässä? Tuleehan ne. Siellä vielä joku. Ei kerro meille mitään nää tietokoneet, nää vaan on olemassa. Olisiko tässä tarkoitus harrastaa jotain tasohyppelyä kenties johonkin suuntaan? Panna moottorin sisälle. Pääsisikö sinne hyppäämään jotenkin? Ei päässy! Huonosti meni. Yksi terveyttä. Jos tästä yrittää hypätä. Kyllä, se onnistui. Mitä hyötyy tästä olla, että me ollaan täällä moottorin sisällä? Tää on nähnyt parempia päiviä tää konehuone kyllä. Olikin joku vuoto. Mikä, onks tää joku pakoputki kenties? Tultiinko me nyt ulos täältä aluksen pakoputkesta? En mä tiedä. Varaventtiili. Me ollaan täällä katolla. UMS. Hetkonen. Oho.
Tuolla on reikä katossa. Pitäisikö mennä sieltä? Pitäisikö yrittää mennä tosta? On kaikki paskana. Crew Birdsiin ei oo enää päässyä. Information Network Offline. Sekään ei toimi. No voi helvetti, ne on vallanneet nää miehistön tilatkin. Eikö tänne ole mitään häpyä? Menette asumaan toisten hytteihin. Mikä mä en saa noita savustettua kunnolla ulos tuolta? Se oli vaan tietokoneella täällä vissiin sit pelaamassa jotain tekstiseikkailupeliä tai jotain, en mä tiedä, lukemassa jonkun päiväkirjaa tai jotain. Hytti 6. Mä mennä tänne kaappiin piiloon. Ei sillä, että siitä olisi mitään hyötyä. Hytti 7. Log, Andrew G. Jackson, medical officer. This has been a smooth ride, no major incidents for almost 2 weeks, and I'm still getting full payment. I think work doesn't get much better than this. Joo, vähän optimistinen suhtautuminen ehkä nyt oli tähän keikkaan. Jacksonilla. Tietokonekin on mennyt rikki. Aha, tää on sairastupa. Tästä tulee jo Star Trek vähän mieleen tästä layoutista. Täällä on sairastuvassa kaikki kuolleet, totta kai. Mutta kaikkialla muuallakin tässä pelissä. Okei, ja Hall of Mirrors-efektikin vielä. On taas kunnon grafiikkabugit päällä. Ehkä tän tuolla alakerrassakin pitäisi käydä. Sieltä sai lääkintälaukun. Se oli hyvä. No voi helvetti. Mikäs tää tyyppi sitten? Log, Oliver F. Russell, scientific assistant. I know that we got something in the water tanks again. Peter saw some kind of slime ball through the pipe controls again. Looks like another long night of water analysis. God, I hate space vermin. Jaha. Sen lisäksi, että avaruusaluksella muuten mennyt hommat erittäin huonoon suuntaan, niin avaruusaluksen vesisäiliöissä asuu vielä joku mölli. Okei. Pitäisikö mennä katsoa tähän suuntaan? Olisiko täällä ollut vielä jotain tsekkaamisen arvosta? Täällä ei näytä muuta kuin kuolemaa. Voitko kuolla ihan oikeesti? Perkele viekään näitä. Mä oon kunnon bullet spongeja. Kyllä nää imee niinku sienet näitä luoteja. Tässä on joku suojakenttägeneraattori. Jaha, se oli noinkin helposti hajotettavissa.
mitäs tällä hissillä pääsee? Takas tänne, missä me vissiin jo käytiinkin. Joo, tää oli tää turbolifti, joo. Okei. Ei oikein tuntunut tajuavan mistään kysymyksiä. Oli vaan tää ulkoreitti. Täällä vähän lisää varustuksia. Tuntuu, että nyt suunta olisi sinne alaspäin. Katsotaas. Pääseekö tonne nyt? Kyllä. Inside UMS Prometheus. Täällä on nyt vesivahinkokin sitten kaiken lisäksi. Sitten aluksen putkistoissa oli nähty joku limanuljaska vielä kaiken muun hyvän lisäksi. Ehkä me törmätään siihen. Ovet sentään toimii vielä. Mä vaan täällä rauhassa kävelään. Uhitteli mulle tolleen noin, että pörkkälä kyllä minä on kova. Ei kuitenkaan viittänyt painaa tosta napista, että tää suojakentän olisi saanut pois päälle. Eli se pitää jotenkin yrittää kiertää se toista kautta. Tästä täältä löytyy. Ei mitään. Paitsi yksi. Sideharso. Märkä ja verinen sideharso. Joo, se on hyvä laittaa sille. Sillä kärje haavat. Ei varmaan mitään infektiota tuo. Okei, nyt me ollaan... Täällä tämmönen... Toisenlainen viemärikenttä. Nyt me ollaan vaan avaruusaluksen viemärissä. Ja siellähän ne limanuljaskatkin on, jota mainostettiin. No voi helvetti, kun näkis missä ne on. Veristen nuljaska. Oh shit! Kuolikohan se nuljaska nyt? Toivottavasti. Mihinkäs te nyt päädyttiin johonkin varastoon taas? Ärsyttävät automaattiovet. No voi, Mercenary Eliitti olikin vähän liian eliitti meidän näköjään. Tekee pahaa jälkeä tommonen, kun saa raketin heittämästä naamaan. Paitsi että sitten noihin se ei tunnu vaikuttaa laitaan niin vaarallisesti.
pää irtas. Kaksi terveyttä. Ja musta tuntuu, että siellä vielä yksi tyyppi. Ei, se ei ollut tyyppi. Mikä tää on? What the heck is this? Onks tää joku avaruusalus? Voinko mä lähteä lentämään tällä vai? Onks tää joku kanuuna vai? Mikä hitto tää oikein on? No, mikä tahansa se on. Se on jumissa. Se ei ole lähdössä mihinkään näköjään. Onko valvonta huono? Mistä näistä tietokoneista ei saa mitään irti? Ärsyttävää. Kirjan voi kuitenkin lukea. Log. Michael T. Williams, scientific officer. Research has been completed for a few days, and we still got over a week left to our destination. This would be a great time to relax if we weren't trapped on this damn ship. Yeah. Jos niiden tutkimus oli jo valmis siinä vaiheessa, kun oli vasta tulossa tänne, niin miksi ne ylipäänsä tuli tänne? Mikä tämä on? Joku laite. You found the weapon logs. Ah, no, mutta se oli se, mitä me tultiin hakemaankin. Niin, jotain logikirjojahan meidän piti tulla tänne hakemaan, eli... No hei, tehtävä suoritettu. Et se on sit siinä. Voidaan... Mitä? New space warship UMS Bodega Bay. Prepared to take whatever steps are necessary to ensure the success of Operation Talon Hunter. One more thing, Operation Talon Hunter is classified Deep Ultra. Once you've finished your mission, you must implement measures to eliminate any security risks. Please clarify, Starlight Base. Bodega Bay, make sure prisoner 849 doesn't come back. Terminate the prisoner once the job is done. Understood, Starlight Base. We will dispose of prisoner 849 after Operation Talon Hunter is concluded. Bodega Bay, out. Okei, me kuultiin jotain radiokeskustelua sen avaruusaluksen välillä, että ne alkoi hankkeutua musta eroon sitten, kun tää homma on hoidettu. Eli tässä nyt tietenkin tämmönen klassinen double cross sitten vielä, mutta... Ajankohtaisempi kysymys on nyt, miksi tää peli jäi kuvaamaan nyt ton miehen takamusta? Tällainen... Sillä hieno pylly täytyy sanoa, mutta... Mä pystyn liikkumaan edelleen, mutta tää kamera on vaan jossain... Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mä en pysty menemään siihen valikkoon myöskään. Kun mä painan eskiin, niin siis tää peli kyllä päättyy, mutta tää kuva vaan pysyy tässä. En mä tiedä. Meni päin persettä. Nyt voi sanoa, että homma meni ihan täysin päin persettä nyt kyllä. En mä tiedä, kello on puoli yö. Ehkä se on sen merkki, että aika lopettaa tähän. Me tehtiin se, mitä me tultiin tekemään. Eli me saatiin ne logikirjat, mutta sen jälkeen homma meni päin persettä. Ei voi mitään. Pakko sammuttaa tää peli nyt sitten tähän ja toivoa, että se on siellä odottamassa meitä nyt sitten tämän jälkeen. Homma meni ihan pyllylleen. No joo. Okei.
En olisi odottanut, että tämä tällä tavalla päättyy tämä seikkailu, mutta palataan tähän sitten seuraavassa Epätosi TV:n jaksossa ja katsotaan, että pääsemmekö me kaivautumaan tuolta anuksesta takaisin ihmisten ilmoille. Ilmeisesti siinä nyt käy sillä tavalla kuitenkin, että me odotaan taistelemaan sitten vielä omia ihmistovereitammekin vastaan. Ne ovat meidät julmasti pettäneet tässä hommassa. Että ei tuollakaan tuolla rangaistusvangilla kyllä mene kauhean hyvin nähtävästi tämä homma. Voi jopa sanoa, että menee päin persettä, kuten tässä on todettu. Mutta minä kiitän jälleen kaikkia seurasta ja kommenteista ja tästäkin huolimatta toivotan teille hyvää yötä ja hyvää alkanutta keskiviikkoa. Nähdään taas seuraavissa lähetyksissä. En osaa sanoa milloin, enkä osaa sanoa mistä aiheesta, mutta se selviää vain katsomalla tätä kanavaa ja tilaamalla ja tykkäämällä ja mitä muita asioita. Morjesta, morjes. Hyvää yötä.